26.4.1986 Tšernobylin ydinvoimalassa Ukrainassa tapahtuu onnettomuus. Monen ikävän yhteensattuman ja silkan inhimillisen välinpitämättömyyden seurauksena ydinreaktorin sydän pääsee testin yhteydessä kuumenemaan liikaa. Tapahtuu ensimmäinen räjähdys, jota seuraa punainen roihu. Hyvät kuulijat, katastrofaalisia asioita voi tapahtua huonon tuurin ja piittaamattomuuden yhteisvaikutuksesta. Ja erityisen herkkiä tälle yhdistelmälle ovat sydämet. Ja koska hommat ovat nyt alkaneet mennä isosti pieleen, sattuu toinenkin räjähdys. Sitä seuraa sininen roihu. No niin, se oli sitten sillä selvä. Radioaktiivinen laskeuma lähtee leviämään ympäri Eurooppaa. Ja eräs erityisen säteilevä pilvi liikkumaan kohti Suomea. Kohti erästä tiettyä tuppukylää. Ja sen yläpuolellehan se totta kai pysähtyy. Minnepä muualle. Ja sitten se alkaa sataa. Hyvät kuulijat, jos pelkäätte A. rakkautta tai B. ydinräjähdyksiä, voitte nyt sulkea vastaanottimenne ja jättää minut. Come on. Syötä! Jere! Se Tšernobyl. Niin, kun se on silleen oikeasti aika lähellä, kun kartasta katsoo. Joo, mutta meillä on täällä nämä luotettavat. Sisään. No niin, hei. Tässä taitaakin olla meidän uusi oppilas Miranda. Odotinkin sua 15 minuuttia sitten. Mimi, jos sopii. Mimi? Joo, no. Kyllä me voidaan lempinimäkin käyttää. Hei, sä voit vaikka menepäs tonne Marian taakse. Siellä sä näet tyhjän paikan, niin otappa se. Ja me jäätiin matematiikan kirjassa kappaleeseen 5 ja teillä oli läksynä tehtäväkirja sivut 11 ja 12. Ruvetaan menemään niitä läpi. Onks toi lähös jo? En mä tiedä. Hei uusi tyttö!
Heitä rööki. Jos vitti vastaa. Onkohan se uskis? Se on varmaan vaan köyhä. Vittu, mulla on kylmä. Juomavetena ei ihmisille eikä eläimille. Yleisöä kehotetaan välttämään matkustamista Ukrainaan ja Suomen viranomaiset ovat tänään antaneet uusia suosituksia Tšernobylin ydinvoimalaonnettomuuden aiheuttamien terveysriskien välttämiseksi. Kuitenkaan esimerkiksi elintarvikkeiden rajoituksiin ei ole... Mitä teet, jos oli? Viranomaiset kuitenkin pelkäävät uusien laskeumien saapuvan maahamme mahdollisesti... Vitun karatekijät. Nyt! Hei, ota toi mun. Se ei maistu, se voit ottaa sen. Sillä sirpa. Radioaktiivisuus on maassa jatkuvasti vähentynyt ja tilanne palautuu... Se on nyt ihan hirveä. Siis tuolla lapsia ja vanhuksia, ne on saanut nyt sitä säteilyä. Saathan säkin säteilyä sairaalassa. Idiootti. Itse oon. Nyt kerta kaikkiaan oikeesti Mä haluaisin taas erota. Taasko? Sä näit sen siis? Joo. Mä otin sen käteenkin. Hullu. No, en mä tiennyt, että se oli huumeruisku. Miranda, sun pitäisi mennä rehtorin kansliaan. Ja aloitetaan sitten. Eli tulkaa kaikki. Et sä voinut tietää. En mäkään ole koskaan nähnyt nuuskatykkiä. Tai huumeruiskua. No niin just. Ei se varmaan tiedä, että se olit sä. Ollasko kai sillä Maria puhelimessa? Etsin pahamaineista vasikkaa nimeltä Neiti Ovaskainen. Anteeksi, kenen kanssa mä puhun? Kyllä sä tiedät. Turantaan. Askel vielä, niin mä ammun. No ammu. Voit sä tehdä mulle palveluksen? Näyttele mun ystävää. Okei. Mennään. Sori, mulla on ihan paskakunta. Mä vastustan liikaa. Tuu. No nyt se rauhoittu. Tervetuloa sekasortoon!
Ne on monennot. 59 ja 62. Ootte sä nyt numeroilla? Joo. Tuu. Mimi, sun piti hoitaa nämä tiskit. Kato isoäiti. Mulla on vieras. Maria auttaa mua ruotsin läksyissä. Tules tänne. Maria Antoinette. Sun ystäväsi on kaunis kuin kukka. Tää on kokonaan mun oma huone. Kyllitäti muutti alakertaan, niin mä sain tän. Kiva. Mä en ole vielä oikein ehtinyt laittaa tätä. Okei. Joo. Etkö sä jo istuu? Syy, syr, sydde, syt. Syy, syr, sydde, syt. Vinna, vinner, van, vunnit. Vinnar, Vinna. vinna, vinnar, van, vunnit. Arbet. Miksi sä suostuit tähän? Miksi sä pyysit just mua? Isoäidin takia. Se haluaisi mulla ystävä. Se on semmonen. Luuleeko se sua oikeasti Maria Antoinetiksi? Miten niin? Ja kun mä vaan ajattelin, että Maria ja Marie soi hyvin yhteen. Miksi sä valehtelit niistä huumeista? En mä tiedä. Ei riitä. Mä luulen, että se johtui siitä Tšernobylin säteilystä. Mä söin ketuleipiä siinä viikonloppuna ja tulin ihan hulluksi. Monacon prinsessa Stefania 20 vuoden takaa tämä. Kuunnellaan, miltä kuulostaa. Maria. Miten sä näin myöhään tuut? Moi. Hei. Mulla on perunat ihan kylmiä jo. Mä koitin sulle soittaakin. Sanoin, että ei tarvii mulle mitään ruokaa. Mitä sä oot tehnyt sun tukalle? Mitä blondisin? Älä näppelis. Kävit sä matkalla syömässä, kun kesti niin kauan? En käynyt. Ihan tavallisen aikaa kesti. Onko näin paljon tavaraa viikoksi? Hei, älä nyt sitä isoa. Onko se laihtunut? En. Sä oot. No lääkkeet on vähän semmosia. Anna nyt joku kassi mulle vaikka. Ota tää. No mut.
Tervetuloa kotiin. Mä niitä vähän omin päin laittelin, kun te ette koskaan ehtinyt kunnolla käydä niitä läpi. Joo, hyvä. Sitä oli ihan järjetöntä pitää näitä huoneita ennallaan, kun te niin harvoin käytte. Mä sanoin jo, että hyvä. Isä aina sanoi, että remontoidaan, mutta arvaan nyt, että remontoitiinko. No kyllä ne Hannankaan koko ajan remontoi. No, mutta mä tästä menen, niin saat ihan rauhassa laittaa noin sun tavarat. Huomenta. Herätys. Että sä voit täällä koko päivää nukkua. Äiti, mulla on kesäloma. Eikö teillä ollut tänään se lasten diskoteekki Satu Sirin kanssa? Ei nyt oikeesti, nyt ylös! Äiti! Pitää mennä töihin vielä. Eikö mä muistanut sanoa? Et. Joo. Täytyy mennä, niin sinne sitten täytyy mennä. Ei sinne. Joo. Pärjäät sä täällä? No ne hoidot nyt aina väsyttää, mutta... Nää ei ansaitse meitä. Ei niin. Moi Satu Siiri. Moi Mimi. Miten menee? Vika hidas. Näytetäänkö seuraavalle sukupolvelle, mitä me tehdään? No teitä vaan 2 vuotta nuorempia.
Mun pitää mennä. Se on Ovaskaisella. mulle. Se on mulle. Maria? Mimi, tänne heti! Vastaa rehellisesti. Ootko ottanut rahaa isoäidin kukkarosta? En. Tällä olisi kuule muillekin omia tarpeita, mutta muut laittaa omat tarpeet syrjään, että sais ruokittua eränkin kakaran. Kosketa minua, herra. Nyt hiljaa, äiti. Kosketa. Miksi sun täti on niin vihanen? Kun ei se haluaisi olla täällä. Niin kuin ei kukaan. No miksi kaikki sitten on täällä? Kyllä täti on hoitamassa isoäitiä. 5, 9 ja 6, 2 on kai jotain putkiremppaa paus. Ja mut toi isä, koska se on kusipää. Ja sen omat vanhemmat on kuollut. Sulla on ehkä vähän outo perhe. Ei ne ole mun perhe. Paitsi isoäiti. Hei, älä viitti. Mulla on kevyet aivot. Ei mut oikeesti sluuttanyy. Skavileessa. Ehkä sun kanssa lähtee. Mä ei huvita puhua ruotsia just nyt. Millaista elämää sä haluaisit elää? Miltä susta tuntuu, että sun äiti on sairas? Miltä susta tuntuu, kun sä roikotat sun päätä ikkunasta? Miltä tää susta tuntuu? Miksi sä valitsit just mut?
Ei kun sä valitsit mut. Kello on vaikka mitä jo. Ei, älä vielä, please. Nyt ylös. Mitä helvettiä? Nukut sä alasti? Nukun. Eikö sun tuu kylmä? Ei. Sitä paitsi sitä itse aina sanoit, että pimppiikin pitää välillä tuulettaa. Mitä tuommoista oot koskaan sanonut? Todellakin oot sanonut. Mä lähden lenkille. Sinäkö? Oikeesti? Tämä on Tšernobyl, ja me ollaan sotilaita, jotka on määrätty tänne puhdistamaan maastoa. Tämä on meidän viimeinen yö. Me kuollaan tämän jälkeen. Et sä noudattanut turvallisuusohjeita? En mitään niistä. Nää teki tämän maansa vuoksi. Ja 1000 tyttärensä vuoksi. Rakas, ota Judi-tabletti. Onko nuo räystäät milloin tyhjennetty viimeksi? En minä tiedä. Kuka sinne kiipeä, minä vai? Helpommalla ne saa nyt, kun hoidat saman tien. Se on suuri ongelma, on toi savupiippu. Se kun menee tukkoon, niin se onkin sitten aikamoinen pommi. Kylläpä kyllä. Onko sun vissi? Älä liiku. Älä epäröi. Vaniljajäätelöä. Kiitos. Laitoin purkki ananasta päälle. Toivottavasti maistuu. Mä rakastan kaikkea jälkiruokaa. Kiva kuulla. Se on hyvä, kun tytölle maistuu ruoka. Niin sä oot autellut meidän Mirandaa läksyissä vai? No joo. Paitsi nythän on tietty kesä, niin... Niin, tiettyjä.
tapetit olisi hyvä vaihtaa. En näe kohta pysy enää seinässäkään. Joo. Mut mä tästä saatte olla tyttöjen kesken. Neljä minuuttia. Enemmän kuin yleensä. Johtuu susta. Olikohan se vähän krapulassa? Ehkä vähän. Moi. Moi. Tytärtäkin näkee. Söitkö satusirillä? En. Mä olin Mimi. Joo. Ja siis sillä uudella tytöllä. Siis se on ihan hullu. Erkki. Se on se huumetyttö. Mitä? Huumetyttö. Siis, eikö sä saanut ehdot Ruotsistakin? Siis kenestä tässä nyt oikein polttaa varmaan tupakkaa. No poltti toikin siellä pienoleirillä. Nyt turpa kiinni. Kyllä ne enotkin juo. Eikä ihan vähäkään juo. Ne on töissä tuttuja. Ollut vuosia jo meillä tiedossa. Siinä talossa on tapahtunut kaikenlaista. Lapsi ja orjatyövoima. Intensiivisesti sua. Siitä niin. Ikkuna kanssa. Tää on ihan hyvä. Ei kun ikkuna kanssa. Sinne niin vähän. Sieltä. Et roiski mun ei, no niin, nyt. Kunnolla. Peset nyt kunnolla sen. Ihan kunnolla. Okei, ja nyt odota. Pikkusen. Huuhtelu. Nyt seuraa huuhtelu. Auto. Moi. Moi. Näkiköhän iso sua? Ei. Pitäisiköhän meidän jatkossa nähdä vaan suoraan siellä rannassa? Kun noin sekoilee siitä huumejutusta. Sähän sen pistit liikkeelle. Jep. Hyvät kuulijat. Jos toinen antaa avaimen, ota se. Jos toinen näyttää haavansa, paina omasi sitä vasten. Jahas. Lupaus. Et ole koskaan yksin. Laiska varas ei kuluta paljon. Ota yksi pala vielä. Huomenta. Huomenta.
Isän kanssa vähän puhuttiin, että jos et tapaa sitä tyttöä enää, sitä... Kun ei nyt jaksas mitään ylimääräistä. Saimi. Satu-Siiri. Hei, Siiri, sä oot. Sä näytät ihanalta. Sä oot blondi. Joo, tää vähän. Ihanaa nähdä. Näin pitkästä aikaa. Äitiltä pieni kakkunen kuules, kiitos. Silja, tuus kattoo, kuka täällä on. Sä tarvitset viiniä. Autolla. Silja, kuulitko? Moi. Hei, mun lempikummilapsi, moi. Jannehan silleen niinku, no oikeastaan joka viikonloppu vaan kavereitten kanssa metällä. Onko kaikki ihan hyvin kuitenkin? En mä tiedä. Mä vaan nyt oikeasti jaksaa ajatella sitä. Ehkä se haluaa jossain vaiheessa skarpata. Kyllä se aina skarppaa. Mä tykkään Jannesta. Joo, päätettiin sitten tehdä vielä 3. lapsi. Näin päätitte. Satu-Siiri, Silja ja Saimi Asikainen. Toteanko jostain tyttökirjasta? Mikäs tosta tulee? Seppo, saatana. Onko se poika? Hyvin. Niinpä. No, mut miten sulla? Ja äiti kertoi, että se on duunipätkä loppu. No, me ollaan aina ihan samaan aikaan K-Marketissa. Sitä paitsi Tuula on musta särmätyyppi. Okei, et ole tosissas. On. Eikä paljon valinnanvaraa. Kaikki kaverit muuttaa täältä pikkuhiljaa pois. Mä oon täällä. Niin, käymässä. En mä tiedä. Ei höpö, et sä oot tänne jäämässä. Sulla on vaan vaikeeta nyt. Love
Tässä istuu mun äiti. Ullakolla. Ja istuu ullakolla. Laitetaan sut nätiksi. Ullakolla rakastaa näytellä. Kaikki sanoo sillä aina, että älä näyttele, saatana. Mut se vaan näyttelee. Mitä se näyttelee? No kaikkea hassua. Ja tylsää. Sellaisia aikuisten juttuja. Kyllä sä tiedät. Niin kuin kerran, kun mä olin 7-vuotias. Me tultiin isä ja äitin kanssa tänne isoäidin syntymäpäiviä viettää. Aikuisille tuli taas jotain riitaa, joten mä menin keinumaan. Isä lähti johonkin ja äiti tuli tänne ylös. Äiti huusi mua. Kerran vaan mut kovaa. Silmät kiinni. Mä en mennyt, kun mä halusin keinua. Ottaa hyvät vauhit. Sitten mä kuulin, kun isoäiti huusi. Ullakolla. Ullakolla. Mut se oli liian myöhäistä. Joitain asioita ei voi perua. Sun vuoro. Tässä taas on Tuula Ovaskainen. Syöpäosaston pirtein pikkuhiiri. Ollaan tässä vaan hetki ihan rauhassa. Ei mitään ylimääräistä. Ei mitään. Väsyttääkö? Mä vaan haluaisin johonkin pois. Johonkin tosi kauas, vaikka Tukholmaa. Tai jonnekin, missä olisi meri. Kilsaa. Ei se edes paljon. No on sinne nyt enemmän kuin 100 kilsaa. Vitsi, mä en ole varma, että onko meillä tarpeeksi rahaa paluulippuihin. Ei olisi pitänyt ostaa näitä pakkeja. No mun voidaan sit soittaa sun isälle. Se voi hakea meidät.
Jos mies halutaan tulla enää takas. Rantaan, kiitos. Varastiks se ton? En. Isoäiti antoi reissurahaa. Mut nää mä varastin. En ois myynyt mulle tupakkaa. Tuus nyt laiska varasti. Ai. Toi on kylmää. Pitäisikö kysyä joltain, missä se ranta on? Kysy sä. Ei kun sä kysyt. Sä sinne mereen haluut. No niin, kysy tuolta. Kysy itse. Kysy. Hei. Mimi. Mimi, oota. Mimi. No niin. Se on paskin yökerho, missä mä oon ikinä ollut. Ei teillä oo täällä mitään kiinnostavaa. Joo. Joku kuppanen puro vaan saa. Hei, menkää tytöt nyt oikeesti kotiin siitä. Joo, anteeksi. Me mennään. Mimi. Ei tää oo vielä ohi. Me voidaan vielä liftata jonnekin. Oikeesti tuu! Kyllä joku ottaa meidät kyytiin. Tuu! Jag älskar dig, jag älskar dig, jag älskar dig. Isoäiti. Nukut sä? Saako tulla viereen?
Päivää. Päivää. Mä oon Mimi, tai Miranda. Mimi lempinimeltä, Marian luokalta. Maria ei ole nyt kotona. Mä tulin palauttaa tätä kirjaa. Maria auttoi mua Ruotsin ehdoissa, mitä nyt kerättiin. Se on Suomen kesä niin lyhyt. Oho. Siinä on vaan jotain ruokaa. Ei se haittaa. Maria voi sen puhistaa sitten, jos se haluaa. Niin. Ja eihän Maria tarvitse sitä kirjaa enää, kun se on viime vuoden kirja. No, mutta sähän voit pitää sen, jos tarvii vaikka kerrata. Kaunis koti teillä. Kiitos. Näkemiin. Näkemiin. Anteeksi. Mikä sulla on? Ai sen lisäksi, että mun elämä on perseestä ja sulla on taas vittu syöpä. Kauan sä et olla täällä? Et sä just sanonut, että ihanaa, että mä oon taas kotona. No mitä? Haluan olla täällä ja hoitaa sua. Sulle tuli pakottava tarve tulla tänne keittämään mulle puuroa. No eikö se ole se, mitä multa just nyt oletetaan, että mä hoidan mun äitiä? Me vedettiin kerran sellaista ryhmää alkoholistimiehille. Niin yksi asiakas, semmoinen 40 vuotta viinaa vetänyt semmoinen peräkammarin poika, että kysyi, mitä pitäisi tehdä, kun se ei osaa enää itkeä. Että mikä siihen auttaisi. Ja arvaa, mitä yksi sen kaveri sanoi siihen. No? Kokeile suihkussa, se on helpompaa. Menin sitten nukkumaan, kello on tosi paljon. Sä nukut ihan liian vähän. Jag ska... Jag vill... Luet vaan rauhassa. Virke kerrallaan. Jag ska... Jag vill lyssna. Lyssna. Jo, ja visst. Fortsätt bara. Jag ska... Jag vill lyssna på... Ei voi heti ekana koulupäivänä luovuttaa. Mä jään tähän. Ei sit enää kukaan aja. Kaikki kesämökkiläisetkin lähti jo. Jävla fittan! Moi. Moi. Missä oot ollut? Mitä se sulle kuuluu? Oot sä joku äidin vakoja? Äidin tuli tosi huono olo. Isä on viemässä sitä sairaalaan. Onnettomuusketjut, yksinäisyys, selviytymiskeinot. Sähkö ilmassa, tulipallot Tšernobylin yötaivaalla.
Poissa olevat äidit ja liian vanhat isoäidit. Isoäiti, mä laitan sulle kupin teetä. Alkaa näyttää siltä, ettei tämä tarina ole mikään selviytymisopas. Hyvät kuulijat, onnettomuudet voi yrittää koteloida teräksen ja betonin sisään, mutta jotain valuu aina yli. Joka kerta. Mä otin diapamin. Hyvä tyttö. Isä ei halua ottaa mua. Niillä on Eerikan kanssa jutut nyt niin kesken. Vittu kun ois rahaa. No pitää mennä. Tänään oli hautajaiset. Huomenna taas elämä. Tässä vähän Stefaniita. Ei mene kauakaan, niin meillä on New Yorkissa kattohuoneisto. Ja huvila jossain ihanalla rannalla. Ja me syödään aamupalaksi munokasta ja voisarvia. Me osataan ranskaa. Ja meillä on työt jossain pilvenpiirteissä. Hei, tää on paras kohta. Kuuntele. Take care. Se tarkoittaa, että ota vastaan huolenpitoa. Kiitos. Kyllitäti oli tuolla. Ai jaa, vaikea kuvitella sitä tanssimassa. Saiko häipyä? Oli täällä kuulemma vaan isäidin takia. No mut entäs sä? Ne, jotka tekee kakaroita, hoitaa kakaransa. No mut kyllähän sit sun isän pitää tulla. Eiks niin? Kyllähän se nyt tulee. Hei mun ihana tyttö. Mä taidon kuitenkin mennä vaan kotiin. Ei oikein fiilistä.
Mutta tässä tää. Mene sinne koulun kaltseille. Siellä on kuulemma tänään kaikki. Mimi. Askel vielä, niin mä ammun. Sä valitsit mut. Mä pelastan sut. Sitä sä et voi tehdä. Mä en oo kertonut tätä, mutta kun Tšernobyl räjähti, niin Kyllitä jätti mehukannun ulos pöytään. Ja aamulla se ei antanut mulle aamupalaa, niin mä join sen salaa. Se säteili. Ja 5, 9 ja 6, 2 heitti pois niiden ulkovaatteet, kun ne kastui siinä viikonloppuna, mutta mulla on aina samat vaatteet. Aina samat vaatteet! Kyllä mä voin kysyä sut kotiin. Mä kävelen. Selvii pää. Tuutko sä huomenna kouluun? En taida. Joo, no moi. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Mitäs näkis nää ittees esittelet? Tarvitse persittäs kaikille näyttää. Niemeläisen Ville Kuula. Vesa on se nuorempi. Vesa oli mutta Ville. Kuinka paljon oli Ville voittotulos? Vuonna 7. Paljon. Se oli hyvä tulos piirimestari. Se on... Vähän 14 oli, mutta mitä 14?
Moi. Mä toin taas läksyt. Tulisit takas kouluun. Mä oon vaan niin väsynyt. Ja väsynyt. Ja väsynyt. Sun pitäisi päästä ulos. Mitä sä haluaisit tehdä? Ollaan vaan täällä. Moi. Mikä sulla on? Onks kaikki hyvin? Tuoks mä jotain särkylääkkeitä? Ei tarvi, mä otin. No, mitä mä voin tehdä? Miksi sä juokset? Mitä? Mä en ole koskaan tavannut lasta, joka vihaa urheilua niin paljon. Se on ihan typerä semmonen elokuvajuttu. Mikä elokuva? Onko mä nähnyt sen? Ei, kun ei mikään tietty. Kerro mulle, mä saan vaan muuta ajateltavaa. Kun elokuvissa ylipäänsä on tosi usein se nainen, joka lenkkeilee. Että jos naisella on joku sisäinen kamppailu, niin se alkaa juosta. Et sit vaikka sillä on vaikeeta, niin se on kuitenkin vahva. Eikä mikään sohvalla makava löysä möykky. Wow. Sä oot ulkona. Sä näytät vaan koko ajan enemmän joltain prinsessalta. Kiitti. Onko sulla parempi olo? Nyt mä haluan tanssia.
Take care. Take it! Äiti. Itse tekstiä, niin miettikää, että mistä se alkuperäinen teksti teidän mielestä kertoo. Ja sitten kirjoitatte nämä asiat paperille, vaikka ihan ranskalaisilla viivoilla. Maria Ovaskainen, tulisitko heti käymään kansliassa? Maria! Mä tuun nyt sinne. Voi hyvänen aika. Mä jätin sen sinne. Aika pieni. Mä jätin sen sinne kuolemaan. Se hengitti vielä ja mä ajoin pois. Mutta mistä sä puhut? Osuin peuraan, kun mä ajoin yksiltä. Sille kävi tosi pahasti, äiti. Mä en osannut tehdä mitään, mä vaan ajoin pois. Et sä olis voinut sitä pelastaa.
sä pidit sitä itse syytä? Sä olit lapsi. Noin. Mulla on pienempi kuin sun. Nyt pitää olla varovainen, kun kesällä kaikki tulehtuu niin helposti. Pitää muistaa desinfioida. Ok, tohtori Ovaskainen. Mä pidän huolen susta. Niin pidät. Onneksi sä löysit mut. Mä ottaisin sut kantaakseni puolet kaikesta, mitä sä oot kokenut. Mä en antais, vaikka mä voisin. Mennäänkö uimaan? Siellä on luvattu ukkosta. Hyvä. Tänä päivänä Tšernobyl on hylätty kaupunki Pohjois-Ukrainassa lähellä Valko-Venäjän rajaa. Alueelle ei tehdä turistimatkoja. Jossakin lähistöllä elää kuitenkin ihmisiä. He paistavat perunoita ja tilaavat sanomalehteä niin kuin mekin. He ja heidän lapsensa ovat selviytyneet onnettomuuksista. He aikovat jatkaa elämistä. He hengittävät Jumalan ilmaa ja säteilevät valoa. Valoa, valoa, jonka nimi on elämänhalu.